Niin, olitteko Raisan kanssa tiistaina? Minä olen. Okei, joo. Oliko niin, että te teitte lämmittelytehtävät, Niin kyllä. kertomisen ja dialogeja? Joo, kyllä. Joo, niin me jatketaan siitä, mihin Raisan kanssa tiistaina pääsitte. Ja jos Marialle, ootko sä ollut aikaisemmin mukana näillä tunneilla Sisunautin mallivastauskurssilla? Joo, minä olin viime maanantaina tai tiistaina. No niin, okei. Sitten sulla on idea selvää, että mistä on kysymys. Käytetään siis Sisunautti-kirjaa ja mä jaan sen tästä, ette tarvitse kirjaa itselle. Arkielämä on kappale, mitä me tehdään tänään ja Raisan kanssa tosiaan muutama tai puolet tehtävistä on tehty, niin me jatketaan siitä eteenpäin. Ja itse asiassa mä otan teille täältä nämä tilanteet. Eli nämä ovat nuo samat tilanteet, mitä meillä on tuolla Sisunautissa, mutta nämä ovat aina yksi kerrallaan. Eli nyt tehdään nopeaa reagointia, harjoitellaan nopeaa reagointia, ja meillä on aina jokaisessa tehtävässä, teillä on puheaikaa about 20-30 sekuntia. Ja jos ette ole menossa nyt lauantaina tykitestiin, niin sitten me ei tarvita välttämättä kelloa tässä, mutta about puoli minuuttia tulee jokaisesta tehtävästä. Ja me tehdään tänään niin, että vaikka Igor, sä voit aloittaa ja tutustu tilanteeseen yksi. Joo, Ja kun kyllä. se on selvä, niin sano mulle, milloin voit aloittaa. Okei, mä voin aloittaa. Odotappa pieni hetki, niin joo, ole hyvä. Umaranko minä oikein, että minun täytyy kysyä vartijalta mun autosta. Kyllä, ja voit Okei. kuvitella, että minä olen vartija. Mitä? Ah, okei. Terve. Mulla on pieni ongelma. Noin puoli tuntia sitten minä parkerasin mun auto tässä paikahallissa. Ja nyt minä en voi löytää sitä. Valitettavasti. Voisitko sinä auttaa minua? Mulla on valkoinen Ford. En tiedä. Varmaan me voimme katsoa sun vartiointijärjestelmä tai kameran. Voidaanko me löytää mun autoa? Voidaan ehkä löytää. Joo, kamerasta tai arviointijärjestelmästä. Se oli vähän pitkä. Ei haittaa mitään. Anteeksi. Joo, ei haittaa, ei haittaa. Se on ok. Melkein minuutti, eli vähän lyhyempikin tähän riittää, mutta toi oli ok, noin puoli tuntia sitten. Jos sun täytyisi tiivistää tätä testissä, jos sun täytyisi mennä nopeasti asiaan, niin sä voit ehkä jättää tämän ensimmäisen osan pois. Mutta noin puoli tuntia sitten mä parkkeerasin auton tähän halliin ja nyt en voi löytää sitä. Sitten sä pyydät apua, se sun täytyy ehtiä tehdä ja sitten mulla kanssa on silmät ihan väsyneet, kun aamusta alkaen kirjoittanut, mutta valkoinen Fordi ja sitten me voidaan ehkä katsoa järjestelmästä ja voidaan ehkä löytää mun auto. Se on ok. Siinä ei ollut oikeastaan mitään muuta kuin, että se oli vaan vähän ehkä pitkä vastaus, mutta Okei. ei haittaa yhtään, kun harjoitellaan. No, Okei. Maria, tutustu
tilanteeseen 2. Ja nyt sä voit taas ajatella, että mä olen sun ystävä tai Igor voi olla sun ystävä. Sä lähetät ääniviestin tässä tilanteessa. Joo. Anteeksi, voisinko minä laitan ruokaa ja huomasin esimerkiksi, minulla ei ole sokeria, joo? Tai Joo, ei? esimerkiksi sokeri Joo. tai tomaatti tai joku puuttuu. Joo, minkälaisen viestin lähetät kaverille? Joo. Oh, moi. Voisitko auttaa minua? Minä teen sienikeittoa ja minä huomasin, että minulla ei ole suola. Voisinko minä pyytää sinua ostaa kaupasta vähän suolaa? Ja kun sinä tulin kotona, minä otan rahat takaisin. Mä maksan Ah, joo, sulle maksan. Joo, joo. takaisin. Joo, tai voi sanoa vaikka laitan Joo. mobiilepeillä sulle. Joo. Joo. Sulla on vähän Mitä? sama juttu kuin Igorilla, että vähän pitkä, mutta hyvä. Joo. Ja joo. Kiitos, kiitos etukäteen, sä voit sanoa, mutta ei tarvitse. Tässä riittää tämä. Joo, hyvä idea. Mä teen nyt sienikeittoa ja mä huomasin, että mulla ei ole suolaa. Voisinko mä pyytää sinua ostamaan? Voisitko hakea tai voisitko tuoda kaupasta, kun sä tulet, vähän suolaa? Sitten kun sä tulet, niin mä maksan sulle takaisin. Se on ihan selkeä viesti. Tosi hyvä. Siinä on kaikki elementit. Igor, sä olet sähköpotkulaudalla liikenteessä, mutta siitä loppuu akku. Ja sä olet ehkä menossa johonkin palaveriin tai töihin. En tiedä, oma idea, mihin sä olet menossa. Ja sitten sä heilutat ja pysäytät ehkä minun auton ja kysyt, että voinko mä tulla mukana. On sama aika, kaksi. Joo, kyllä. Okei. Aloita, ole hyvä. Hei, hyvää päivää. Mulla on ongelma. Olen vuokrasin sähköpotkulaudalla, mutta akku on loppu. Menen Espoosta Helsinkiin ja puoli matkalla pysähtyin. Voitko pyytää auttaa minua ja tiedä, mitä voisitko saada mua tästä? Voisitko No, saa hakea? hakea, totta Okei, kai. joo. Hakea minua tästä, jos sopii. Joo, mä vaihdan tuohon täältä. Eli voisinko pyytää apua ja voisitko hakea minut täältä? Jos sä sanot tästä, sekin on ihan hyvä, mutta sit mä melkein odotan niin kuin tästä paikasta tai vähän lisää informaatiota siitä, mutta hakea täältä, se on vähän laajempi. Joo, okei. Mä kirjoitin tähän nyt akku on loppu. Sä voit sanoa kyllä se pysähtyi, mutta se ei anna informaatiota, että miksi sä et sitten jatka eteenpäin. Niin se on Okei. parempi, että sä kerrot sen, mikä siellä on. Mutta se on toisaalta hyvä, sä sanoit sen eri sanoin kuin tässä. Eli silloin se pysähtyi ja en tiedä, miksi se ei mene Miksikö? eteenpäin. Joku tällainen, että sä et todella saa sitä toimimaan. Joo. Se oli myös vähän tällainen pitkä. Näissä reaktiotehtävissä, koska se aika on usein tosi lyhyt, niin Niin, semmoinen ymmärrän.
lyhyt johdanto, että mahdollisimman nopeasti mene itse asiaan, koska se on tärkeintä, että sä saat sanottua tämän. Tämä on tärkein asia täällä. Kyllä. Hyvä, okei. No sitten Maria, sulle tällainen tilanne. Sulla on tosi kova kiire. Tarvitset jotain apua. Nyt ei ehkä sokeria tai suolaa, vaan jotakin muuta apua. Ja sä pyydät lähettämään ystävälle ääniviestin, jossa sä kerrot, minkälaista apua sä tarvitset. Mitä sä voisit sanoa tällaisessa tilanteessa? Joo, hei Anna, minä todella tarvitsen sinun apua, koska minun täytyy mennä Porvaseen UKI-testin, mutta minun poika on sairas ja hän on kotona nyt. Ja voisitko sinä sinä tulet kotiin ja ja no, Hoitaa häntä. jo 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 ja hoita häntä vähän. Meillä on kaikki lääkettä kotona, mutta se on parempi, jos joku on kotona. Kyllä, jos joku on kotona. Sekin oli taas vähän pitkä, eli melkein minuutin, eli ei tarvi niinkään paljon, mutta ihan hyvä. Se on parempi, jos joku on kotona hänen kanssaan. Kyllä. Katsotaan, mä voin saada ehkä ton ajastimen tähän. Mä en ole ihan varma, toimiiko tämä täällä. Joo, se ehkä toimiikin. Joo. Tuossa todella tarvitsen sun apua, koska mun täytyy mennä Porvoosen ykitestiin. Ja mä kirjoitin vähän eri tavalla, poika on sairaana kotona. Se on ehkä vähän sujuvampi versio. Voit sä tulla kotiin ja hoitaa häntä? Joo, se toimii ihan hyvin. Kiitoksia. Vain taas sama juttu ihan kaikissa näissä, että voi mennä vähän nopeammin itse asiaan. Igor, sä olet kahvilassa ja sun lompakko on kotona. Onko sulla joskus käynyt näin? Hei, voi voi. Olen unohtanut mun kukkaro kotona tänään. Voitko odottaa pieni hetki, mun täytyy soita mun vaimolle, jotta hän hakee mun lompakko kotoa ja tuli siihen. Hän tulee noin puoli tuntia sitten. Hän tulee ehkä puolen tunnin päästä. Puolen tunnin päästä tähän. Joo. Kyllä. Puolen tunnin päästä tai puolen tunnin kuluttua. Tänne. Tänne. Joo, okei. Hienoa, hyvä. Se oli aika nopea jo. Ja se nopeus siinä ei ole mikään niin kuin semmoinen superkriittinen asia, mutta tärkeintä siinä on, että sä todella ehdit sanoa ne asiat, jotka siinä ovat arvokkaita, joista sä saat pisteet. Hyvä, kiitos. Maria, sä saat nyt huijausviestin puhelimeen. Mikäs tää on? Anteeksi, mitä se tarkoittaa? Huijaus on sellainen, se voisi olla feikkiviesti tai se voi olla joku sellainen, joskus se voi olla joku kriminaaliviesti myös tai joku mainos, joka johtaa sinut
ehkä johonkin sivuille, mihin sinä et halua mennä. Joku sellainen viesti, jossa on jotakin feikki-informaatiota. Niin sitten sä et tykännyt tästä. Voi olla, että sun ystävä lähetti tämän viestin ja sä kerrot ystävälle, mitä sä ajattelet siitä, että hän lähettää tällaisia Joo, feikkiviestejä. ymmärrän. Joo, okei, hyvä. Okei, oletko valmis? Joo, moi. Minä otin aamulla viestin, että poliisi haluaa tarkistaa minun pankkitilille, mutta minusta se on vaara viesti tai vaara tieto, ja minä haluaisin sanoa sinulle, että sinun täytyy olla varka, jos jokin lahjoittaa sinulle tällainen viesti. Okei, jos joku lähettää sinulle tällaisen viestin. Joo. Tämä, mitä sä puhuit, niin tämähän on hieno. Ja tällaisia tapahtuu tosi paljon. Esimerkiksi verotoimisto ja suomi.fi, niin niiden nimissä on tullut tosi paljon viime aikoina, ihan viimeisen kuukauden aikana ja viimeisen 2 viikon aikana paljon feikkiviestejä. Mutta tässä on nyt lähetä viestin lähettäjälle ääniviesti. Niin nyt sä tavallaan sä varotat sun ystävää siitä, että tällaisia viestejä voi tulla. Mutta nyt esimerkiksi sun ystävä on lähettänyt. Niin. Joo, jos lähettäjällä, mutta minulle soitin joku, kuka sanoi, että hän on poliisi ja hän haluaa tarkistaa minun pankkitilin. Ja Okei, joo. minä vastaan, että luen, että sinä olet, en tiedä, miksi on suomeksi, Okei, lain. eli sä tarkoitat, että sä todella soitat poliisille, että teidän nimissä joku soitti. Tarkoitatko näin, että mä voisin kirjoittaa sen näin, että hei, poliisina esiintyi aamulla joku ja niin kuin poliisin viesti tuli, koska tässä on nyt tärkeää se, että lähetä viestin lähettäjälle. Eli ei ole 3 ihmistä, vaan joku lähettää sinulle viestin ja sinä lähetät takaisin tälle samalle. Joo, ymmärrän, Joo. anteeksi. Joo. Minä lähetän vain hei, mielestäni sinä ihmettelet ja minä en halua Joo. kirjoita. Joo, en halua. Onko Jatka, vastattu? jatka, joo, jatka, tai kirjoita, tai joo, minä en halua vastata sinun viestiin. Joo, kyllä, joo. Sinun viestiin. Joo. Joo. Ja haluatko sinä saada lisää tällaisia viestejä vai voisitko sä sanoa hänelle, että ei kiitos? Mitä sinä voit tehdä? Informoitko poliisille tai? Joo, minä aion sanoa poliisille, että minä otin vaaran viestin. Joo, sain väärän viestin. Joo, niin silloin sä annat sellaisen informaation, että ymmärsit tämän kysymyksen tosi hyvin. Eli mun mielestä tämä ensimmäinen vastaus on hieno, mutta se on vähän eri tehtävään. Eli Joo. se on silloin, joo. Eli se olisi toisessa tilanteessa, mutta tämä on tosi hyvä tähän kysymykseen. Hienoa, kiitos.
Hyvä. Ja tämä on hirmu tärkeää, että katsoo tarkasti, mitä siinä pyydetään. Okei. No sitten Igorille. Sä oot just ostanut kaupasta ruokaa ja sun pitäisi keksiä, mitä ruokaa sä olet ostanut. Ja kun sä pääset kotiin, niin sä huomaatkin, että siinä on jotain vikaa. Onko selvä, mikä on pilaantunut? No varmaan se on sama kuin säästynyt peni. Saastunut. Voi. No. Joo. Joo, se on niin kuin. Minulta ei pahan tuntu. Joo, haisee pahalle tai Pahalle. ei ole enää hyvää. Nyt oli, en tiedä katsoitteko uutisista, oli kananmunissa salmonellaa, niin mä ainakin katsoin mun kananmunista koodit, että oli jotakin otettiin pois kaupasta, niin joku tällainen tilanne voisi olla. Joo. Okei. No, terve. Tänään aamuna ostin sun kaupasta kana. Ja kun minä tulen kotiin ja avaan pakkaus tästä. Kana on Aha. haista. Ja ajattelen, että tuote on paha. Anteeksi. Mitä, voinko vaihtaa tämä tuote tai palata tai saa rahat takaisin? Joo, voinko vaihtaa tuotteen, palauttaa tai saada rahat takaisin? Kyllä. Joo, hyvä. Eli sä huomasitkin, että siitä tuli vähän pitkä, mutta ei haittaa mitään. Ja tänä aamuna mä ostin sun kaupasta kanaa, kun mä tulin kotiin ja avasin pakkauksen. Se haisi pahalle. Tuossa voisi ehkä lisätä Joo. vielä. Haisi Kai se pahalle. joo, oli pahanhajuinen. Ajattelen, että tuote on, no tuossa on ehkä, tuote on vaikka vanha tai pilaantunut tai ne kaikki tarkoittaa samaa. Vaikka vanha, niin ei tule samaa sanaa kahta kertaa. Sitten voinko vaihtaa tuotteen, palauttaa tai saada rahat takaisin? Joo. Mä luulen, että sä olisit voinut puhua sen lyhyesti, mutta sä vähän mietit siinä ja se ei nyt No, haittaa joo. mitään tänään, kun treenataan. Hyvä. Okei, hieno. Kiitos. Fosia, tervetuloa mukaan. Haluatko puhua myös? Kiitos. Anteeksi, mä pääsen tosi myöhässä, koska mä menin osten ruokaa Sepalassa. Joo. Siksi pääsen on tosi myöhässä. Joo, tuletko mukaan nyt vai kuunteletko? Joo, kyllä. Okei. Jos haluat puhua, niin sä voit katsoa tämän situaation. Sun kaveri on Joo. lainannut sinulta jotakin, mutta hän ei palauta sitä takaisin. Se voi olla rahaa, se voi olla auto, se voi olla joku tavara, mutta sä tarvitset sen takaisin heti. Mitä sä sanot? Mun mielestä Voisitko? joo, voisitko millainen tavara No tämä? esimerkiksi rahaa. Se voi olla vaikka 100 euroa. Sinä Ja annat minulle 100 euroa ja minä en anna sitä sinulle takaisin. okei. Ja he antaa ja
he rahaa takaisin heti minulle. Mä Joo. kysyn häneltä. Joo, voisitko antaa rahan takaisin minulle heti? Heti. Kyllä. Haluatko lisätä jotakin vielä? Joo. Miksi sä tarvitset? Koska minun tarvitsee rahaa. Minun tyttären polkapyöräni on varastettu. Siksi mä haluan on muuta polkapyörällä hänelle. Siksi hän, koska hänelle on tosi vaikea kävellä pitkä matka on kuulun. Siksi Koulumatka on pitkä. Joo, kyllä. Koska hänelle on tarvitse, siksi minulla ei ole paljon rahaa ja tarpeeksi rahaa. Kyllä. Voisitko takaisin rahaa heti? Antaa sen Okei. takaisin heti. Kyllä, kiitos. Tämä riittää. Ja se on ihan normaalia, jos lainaa kaverille rahaa, että hän normaalisti täytyy palauttaa. Ei siinä ehkä tarvitse olla edes mitään selitystä, mutta sinä lainasit minulta rahaa, minä tarvitsen sen takaisin. Kiitos, mutta sinulla on pitkä selitys ja se on ok tässä tänään. Hyvä, kiitos. Kiitos. Katsotaan, onko täällä vielä. Tilanteet olivat tässä ja mä näytän teille, minkä näköisiä ne ovat täällä kirjassa. Eli kirjassa ne ovat tässä dialogien alla. Jos sinulla on sisunauttikirja, niin se on sivu 24. Eli nämä tehtävät me tehtiin äsken. Ja nehän tulevat siellä testissä sarjana, niitä voi olla 6 tai 7 ja ne tulevat aika nopeasti. Ja tosiaan me katsottiin tästä vähän kellon kanssa sitä. Sä voit myös itse, jos sä treenaat kirjan avulla tai teet tällaisia samantyyppisiä tehtäviä, niin voit ihan katsoa aikaa, mitä sä ehdit puhua 20 sekuntia, 25 sekuntia, 30 sekuntia. Ja aika nopeasti voi edetä näissä. Hyvä, mutta sitten me otetaan vielä toinen tehtävätyyppi. Raisan kanssa katsoitte tiistaina kertomista, niin nyt meillä on samasta teemasta arkielämä mielipide. Ja meillä on 3 ideaa täällä. Suomessa ruoka on liian kallista tai lahjojen antaminen pitäisi lopettaa tai kotityöt ovat koko perheen tehtävä. Nyt voitte ihan vähän aikaa miettiä, valitse A tai B tai C ja sitten mä annan teille kaikille 2 minuuttia aikaa puhua yhdestä näistä teemoista. Sä voit ehkä Igor aloittaa, mutta voit ihan rauhassa ajatella vähän aikaa ja sano sitten, kun sä olet valmis. Ja nyt voi kysyä, koska me harjoitellaan, nyt voi kysyä, jos on joku sana, jota et tunne. Niin, kyllä, kiitos. Laita vähän pienemmän kellon meille tuohon. Ja mielipidetehtävässä teillä on aina aikaa vähän ajatella, eli siellä on vähintään minuutti. Voi ehkä kirjoittaa jotakin muistiinpanoja, ideoita. Siellä. No, okei. Okay. Mä voin yrittää. Okei. Okay. Haluan puhua aiheesta, kahdesta aiheesta. Suomessa ruoka on liian kallista. Okei.
Joo. Mun Ja mieli. odota pieni hetki, niin mä Niin, laitan kyllä. sulle tämän kellon, niin sä myös saat vähän käsitystä siitä, että paljonko sulla menee aikaa Kiitos. siihen. Pieni hetki. Aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Mun mielestä viime aikana Suomessa ruoka aika kallis ja mun täytyy enemmän rahaa, jos haluan ostaa kaupasta, mitä minä tarvitsen. Kaikki, mitä minä tarvitsen. Mutta ajattelen, että myös mulla on muutama keinoa, joka minä voin saada rahaa kaupassa. Ja esimerkiksi minä tavallisesti minä katson kaupassa alennus erilaisia alennuksia ja esimerkiksi jos katson, että tuote ihan hyvä alennuksessa, minä ostin siitä. Ajattelen, että muiden ihmisen on myös tämä aihe on myös tärkeä, koska ruoka Suomessa on ruokan hinta Suomessa laskea viime vuosina niin paljon, ja he eivät ostaa he eivät osta ruokia tuotteita myös. Minä haluan ihan olisi ihan hyvä, jos Suomessa ruoan hinta laskenut las Jos ruoan hinta olisi laskenut vai laskisi? Nyt sun ääni katosi, siellä oli varmaan jotain kotona taustalla. Aha, joo, Joo. koska valitettavasti mun palkka ei korota niin nopeasti kuin ruoan hinta. Joo, samaan. Mä kirjoitan tähän samaan tahtiin. Eli tämä Tahtiin. tarkoittaa sitä samaa rytmiä, jolle palkalla ja ruoalla. Kyllä, Joo, joo, joo. niin, Hyvä. hyvä sana, joo, Joo, kyllä. hyvä. Okei, mä stoppaan sinut tähän. Sulla loppui aika tuossa jo vähän aikaa sitten, mutta se on tosi hyvä merkki, koska se tarkoittaa sitä, että sulla on enemmänkin. Sä voisit puhua enemmänkin. Se on vaan, että mistä perspektiivistä sä lähdet Niin, puhumaan. kiitos. Joo. Joo, hyvä. Ja tässä on nyt tärkeää se, että sulla on tämä, että sä kerrot, että tämä on sun oma mielipide sun mielestä. Eli sä et puhu jonkun toisen mielipidettä, vaan oma. Ja sä kerrot mitä sä itse ajattelet. Täytyy käyttää paljon rahaa, että sä saat, mitä sä tarvitset. Sitten sulla on muutama vinkki, joilla sä voit, taikka keino, millä sä säästät rahaa. Tuo keino on muuten hyvä sana, se on semmoinen vähän ehkä spesifi sana jo. Sä katsot erilaisia alennuksia, ja jos joku tuote on alennuksessa, sit sä voit ostaa sen, se on ok. Onko se ruoan hinta laskenut vai noussut? Kun sä sanoit, että ajattelen, että muillekin tämä aihe on tärkeä, koska ruoan hinta Suomessa on laskenut niin paljon ja he eivät osta ruokia. Onko ruoan hinta laskenut?
No joo, lasken. Noussut. Ah, noussut, noussut. Niin, koska laskenut Joo. vähemmän ja noussut, niin Joo. joo, eli vaihdetaan siihen on noussut niin paljon ja siksi he eivät osta ruokaa ja tuotteita. Olisi ihan hyvä, että Suomessa ruoan hinta laskisi, koska palkat eivät nouse samaan tahtiin yhtä nopeasti. Joo, siinä on aika hyvä logiikka ja semmoinen hyvä kokonaisuus. Oli ilo kuulla sun puheenvuoro. Hyvä Kiitos. mielipide, kiitos. Kiitos. No, sitten Maria, sulle seuraava. Mistä sä haluat? Joo, minä yritän mielipide B. Lahjojen antamisesta pitäisi loppua. Okei. Hyvä. Ja oletko heti valmis? Joo, No minä niin, yritän. sitten laitetaan. Aloita puhuminen, ole hyvä. Minä olen eri mieltä otsikon kanssa, koska kun annat ihmiselle lahjaa, hän tulee iloisesti ja se on hyvä mahdollisuus nautella, että hän on arvokas sinulle tai tärkein sinulle. Huono puoli on lahjan antamisesta, että on se, että ei aina tietää, miten sinun ystävä tai sukulainen haluaa, ja siksi sinä voit ostaa turhaa tavaraa. Minulle on vaikea sanoa, mikä on aineettomaton lahja. Jos se on rahaa, se voi olla tosi mukavaa ja hyödyllistä, koska ihminen voi valita lahjan itse. Ja se on kaikki. Mitäs jos sulla testissä on näin paljon aikaa, sulla jäisi minuutti vielä ylimääräistä aikaa? Niin. Yritä miettiä sitä asiaa vähän eri kannalta. Sä voisit ehkä, voisitko vertailla sun kotimaahan? Joo, minusta on paras lahja, se on kirja tai kukat. Ja jos minä haluan antaa lahjan lapsille, se on lelu tai kirja. Mm. Myös voit tilata laulu radiossa. Mm. Mm, kyllä. Ja on tosi tärkeää tietää, mitä sinun ystävä tai sinun sukulainen, mitä hän kiinnostaa tai mitä hän haluaa. Joo, Se on hyvä. Joo, joo, ja nyt sun aika loppukin tuossa, että sulla oli kans vähän semmoinen, että sä mietit, että mitä sä kertoisit seuraavaksi, mutta sä puhuit myös niin sujuvasti, että mä en ehtinyt kirjoittaa kaikkia, mutta katsotaas, voit ostaa, joo, eli ongelma voi olla joskus se, että ei aina tiedä, mitä hän haluaa, voit ostaa jotain turhaa, mitä hän ei tarvitse. Ja sitten sä kommentoit myöskin näitä aineettomia lahjoja, että on vaikea sanoa, mikä se on. Jos se on rahaa, niin se voi olla mukava lahja, koska ihminen voi päättää, mitä hän itse haluaa tai tarvitsee. Ja sulle voisi olla kirja tai kukat. Jos sä haluat antaa lahjan lapselle, sä annat lelun tai kirjan. Oletko joskus itse tilannut laulun radiosta tai tällaisen tämän tyyppisen lahjan? Joo, Ukrainassa minä olen tilannut radiossa. Okei. Okay. Radiossa, joo. Joo, okei. Okay. Joo, ja kyllä Suomessa myös on mahdollista näin. Onko Suomessa ja Ukrainassa niin onko lahjatraditio samanlainen? Onko sulla kokemusta Suomesta jo, että annetaanko täällä samalla tavalla lahjoja?
Onko siinä? Minun kokemukseni mukaan se on samanlainen perinat tai samanlainen. Okei, joo. On ehkä samantapaiset Tapaisia, tapaisia. niin kuin tavat lahjojen antamisessa. Joo, koska monet sanoo Suomessa, että ei tarvitse tuoda mitään, ja se on ehkä vähän yllättävää, että ei, sä voit tulla kaverille, etkä ehkä tuo mitään, mutta sitten jos on esimerkiksi vaikka sä tulet kylään ystävälle ja hän tarjoaa sulle ruokaa, niin sitten on kuitenkin kiva viedä ehkä suklaata tai jotakin viiniä tai muuta. Joo. Hyvä. Okei. Joo, tosi puhuva. Puhut tosi sujuvasti ja tässä oli paljon, paljon asioita. Se, että miten sä voit tätä viedä eteenpäin, niin sä voit ehkä miettiä sitä, että olisiko siellä jotakin sellaista niin kuin yleistä, että ehkä ekologisia asioita, mutta sä pikkusen siitä puhuitkin, että täytyy aina miettiä tarkasti, että onko se lahja sille saajalle hyvä vai voiko se olla joku turha, että sitä sä voisit ehkä viedä vähän vielä pidemmälle. Ymmärrätkö, mitä mä tarkoitan? Joo. Kiitos. Joo. Et ei ole hyvä, että ihmisille kertyy turhaa tavaraa. Se ei ole ehkä maapallolle hyvä tai ekologisesti hyvä. Joo, mutta hirmu hieno puheenvuoro myös, Maria. Kiitos paljon. Sitten on vielä Fosia sinulle. Onko tässä A, B tai C? Kyllä. Minulle on sopiko C. Joo, okei. Kotitöistä. Joo. Joo. Aloita, ole hyvä. Olen samaa mieltä. Kotityöt ovat koko perheen tehtävä. Tämä aihe on tosi mielenkiintoinen kaikki ihmisille. Koska kotityötä on kaikki on jakunut kaikki jäsentä perheessä, koska kaikki ihmisiä on paljon työtä. Esimerkiksi lapsi menee kouluun ja hänelle on paljon työtä on koulussa ja myös on vanhempille on paljon työtä on työssä. Siksi on mun mielestä on hyvä asia kaikki perheenjäsensä on riittää jakaisin esimerkiksi jakaisin ivat työtä esimerkiksi siuta ja pese pyykiä ja teki ruokaa ja mun mielestä on ei ole ei on erityisten miesten työtä tai naisten työtä, koska kaikki työtä on kaikki ihmisille ja naisille. Ei ole spesiaali on tämä työtä on miehille ja tämä työtä on naisille. Kaikki perheenjäsensä on myös hänelle on tärkeä asia. Esimerkiksi minun mies on työssä ja mä tulin aikaisin kotona, siksi mä tekee ruokaa ja mä tekee siivota.
mutta minulla on kiireinen, maa ei tule aikaisin kotona. Siksi minun mies tuli aikaisin ja hän teki kaikki työtä on kotona. Tämä on hyvä asia. Ja myös sinulla on lapsi on isompi ja vanhin. Siksi hänelle on tärkeä asia. He tulee kotona ja hän auttaa hänen äiti ja isälle. Auttavat vanhempia, joo. kyllä, hyvä. Joo. Sulla oli sama, sulla tulisi puhetta vaikka kuinka paljon. Sulla se 2 minuuttia meni jo tuossa. Mä luulen, että ehkä täällä aika loppui, mutta se on, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, se on vain hyvä merkki. Eli voisit kertoa vielä enemmän. Hyvä, kiitos. Ja tuossa oli hyvä fraasi. Mä olen samaa mieltä. Se on tärkeää tulla. Se on ensimmäinen kriteeri. Sitten vastaatko sä tähän? Ja nyt sellainen, kun me puhutaan puhumisen mielipiteestä, niin sun ei ole pakko vastata näihin kysymyksiin. Se on tärkeämpää, että sä kerrot siitä asiasta eri puolia. Ja siellä on tosiaan, me voidaan nähdä, että se on sun oma mielipide. Tässä on tällaisia konkreettisia asioita. Kotityöt jaetaan kaikille perheenjäsenille. Tuossa voisi laittaa vaikka näin lyhyemmin. Kaikilla ihmisillä on paljon työtä, on koulutyö lapsilla ja sitten vanhemmilla on varsinaiset työt. Silloin se on reilua, reilu tilanne, että kaikilla on omat tehtävät. Onko Fosia sun perheessä niin, että lapsilla on jotkut tietyt tehtävät, mitä he hoitavat, vai meneekö se joka viikko vähän eri tavalla? Joo, minun lapsi on, minulla on 3 lapsia ja minun on vanhin tyttö on 15 vuotta vanha ja toinen tyttö on 14 vanha. Siksi jakavat työtä molemmat tyttölle, koska yksi tyttö auttaa minulle on siivota ja yksi tyttö auttaa minulle on ketju työtä. Asten ja myös on teki ruoka. Aamulla minä teen ruoka kaikki jäsen perheelle ja myös on illalla mä teki ruoka kaikille. Mutta jos minulla on paljon oma työtä on työssä ja opiskelin paikalle. Siksi mä sanoin tuttorille ja hän tekee itse kaikki. Kyllä, kyllä, joo. Eli sulla on esimerkkejä siitä. Joo. Hyvä. No nyt mä kysyn vielä, ei oteta enää uutta tehtävää. Mä kysyn Igor sulta, että onko tämä tyypillistä? Tämä on aika tavallinen, miten Suomessa työt jaetaan, koska Suomessa ihmiset on töissä, lapset on koulussa ja se on aika normaali juttu, että perhe jakaa. Mutta onko tämä sun kotimaassa tavallista tai oletko samaa mieltä tai eri mieltä? Samaa mieltä, koska minun kotimaassa on paljon työtä ja siellä on kaikki lapsi tekee oma kotitehtäviä ja vanhempille myös on kaikki ihmisen tekee itse. Joo. Joo. Kiitos. Kiitos Fosia. Entäs Igor, oletko sä samaa mieltä vai eri mieltä? Joo. Okei. Mun kotimassa on aika
Samalla tavalla on sama tilanne, kun ihmiset kotona jakavat kaikki työtehtävät ja kotitöitä tasa-arvoisesti perheenjäseneksen kuudennessa. Joo, voi sanoa perheenjäsenten kesken Kesken. ehkä Okei. parempi. Joo. Okei. Mitä? Voi sanoa Joo, mitä? ei tarvi sen enempää, ei tehdä niin kuin pitkää dialogia, mutta voi ehkä sillä tavalla, että jos sulla on jotakin, mitä sä haluat lisätä tähän, tai onko siinä, Okei. mites historiassa, onko ajat muuttuneet paljon? Onko historiallisesti sama tilanne? Eli ehkä modernissa maailmassa meillä on näin. No, vaikea sanoa. En tiedä. Joo. No, mun perheensä oli mun äiti ja isä tekevät kotitöitä. No, varmaan ei. Tavallisesti mun perheessä mun äiti laitoi ruoka ja isä tekisi kaikki kotitöitä, esimerkiksi siivominen siivosi Siivosi. asunnossa ja pesi pyykää. En tiedä, miksi se oli niin. Muistin, että mun lapsuudesta asti minä autan mun vanhemmille kaikki töissä. Toisaalta mun pikkusisko ei tee mitään. En tiedä miksi. Aha, okei, joo. Okei, pikkusisko ei ollut niin innokas ehkä. Ei. Joo. Ajattelen, koska vanhemmat hoitavat Joo. niin paljon tai enemmän kuin minä, Joo, se voi olla, että koska hän oli koska hän on pikkusisko, niin tyttö. hän... Joo, koska hän on Okei. tyttö. Joo. Mutta siinä ei ole mitään sellaista niin kuin roolijuttua, vaan että se on ehkä persoonajuttu tai sitten situaatio. Joo. No, hyvä, kiitos. Kiitos kommentista. Entäs Kiitos. Maria, vielä kommentti tähän samaan. Oletko sä samaa mieltä vai eri mieltä? Oh, joo, luin, että erilaisia kotitöitä sopivat paremmin naiselle tai miehelle. No, esimerkiksi pitku putkityö tai sahkatyö tai huonekaluja remontaminen sopii enemmän miehelle, koska se on raskas. Ja esimerkiksi kun keväällä minä keräsin itse sohvan, se on tosi vaikea. Ja minä olen samaa mieltä, että kotityö, se on kaikin perheenjäsen asia. Se on yhteistyö. Koko perheen asia ja yhteistyötä. Joo, okei, hyvä. Haluaako joku kommentoida vielä? Meillä alkaa aika loppua, mutta onko tästä jotain kysymyksiä tai kommentteja? Kyllä, Joo. minun kotimaassa on vanha historia. Siellä ei ole vastuullinen on mihin tekee kotitehtävä, Joo, esimerkiksi kotitehtävä.
Tiota, mi, kaikki miisten tekee kaikki ulkona työtä ja myös hän tekee on ammatillinen työstä. Mutta en kotona on äiti ja naisten esimerkiksi minun isä tekee autolla työtä ja myös on ulkona ja hänen on työssä esimerkiksi ja he mitä se on antaa rahaa äidille ja äiti tekee esimerkiksi housewife Äiti kaikki. oli niin kuin kotiäiti, eli se oli tavallaan hänen ammatti oli olla kotiäiti ja hän hoisi kotia, eikö niin? Ammatti. Joo. Joo, joo Joo. kyllä. Joo. Joo, ja suomeksikin voi sanoa, että sisätöitä, eli niitä kodin töitä, ja sitten ulkotöitä, eli ennen vanhaan, tämä on niin kuin historiallisina aikoina, ennen vanhaan he kävivät kodin ulkopuolella töissä. Isä teki esimerkiksi autoremonttia, ulkotöitä ja ansaitsi rahaa. Joo, Joo. hyvä. Kyllä, ihan sama tilanne on ollut Suomessa paljon aikaa sitten. Eli Kyllä. se on vaan ehkä, mä ajattelen, että mun isovanhemmat jo, niin he olivat jo enemmän, naisetkin olivat töissä. Ja se on ehkä Suomessa tapahtunut nopeammin kuin monessa muussa maassa, mutta kyllä meidän historiassa löytyy ihan samanlainen kuvio. Myös on Hyvä. riippuu tilanne Joo, kyllä. historia. Joo, kyllä. Riippuu tilanteesta ja ihmisestä ja perheestä. Hei, hyviä vastauksia, hyvää keskustelua ja tässä on vielä teille näitä fraaseja, jos haluatte opiskella lisää mielipidefraaseja, miten kerrotte omasta mielipiteestä. Jos olette samaa mieltä, tämä on ehkä enemmän dialogissa, voi olla näin samaa mieltä, tai jos dialogissa olet eri mieltä asiasta, täältä löydät lisää fraaseja. Mutta ehkä tämä riittää meille tälle päivälle. Kiitos tosi paljon, että olitte mukana. Ja Kiitos. oikein Paljon hyvää kiitos. viikonloppua teille. Joo, kiitos paljon tunnista samoin. Hyvää Kiitos. viikonloppua. Kiitos. Hyvää Hyvää viikonloppua. viikonloppua. Samoin. Moi moi. Moi moi. Hei hei. Kiitos.